Tapanin vainiosta tuli lapsiperheen unelma myyntiin. 3 huonetta, keittiö ja totta kai sauna. Käydään katsoa, millainen kokonaisuus on kyseessä. Säilytystilaakin on hyvin. Sauna löytyy täältä. Tämä on mulla aina se juttu ja mä tykkään näitä saunoja kommentoida. Tämä on oikein siisti kuntoinen ja siellä on mukava ottaa löylyt lenkin jälkeen. Moi moi! Ja sitten mennään kurkkaamaan keittiö. Keittiö on remontoitu vuonna 2022. Ja kuten näkyy, pinnat hyvin siistissä kunnossa. Ja tätä avaraa tilaa riittää. Maisemat avautuu tuohon omalle pihalle ja siitä sitten jatkuu lasten leikkipuisto. Kurkataan vielä tarkemmin, miten tämä piha toimii. Tämä on varmasti kesällä se yksi iso juttu, miksi seuraava omistaja tämän asunnon ostaa. Tästä omalta takapihalta pääsee lapset kivasti juoksemaan tuohon leikkipuistoon. Ja sitten säilytystilaa. Perus pyörävarasto löytyy tuosta oman oven vierestä. Olisiko tämä teidän seuraava kotinne? Omalta takapihalta suoraan lasten leikkipuistoon. Hyvien kulkuyhteyksien päässä Helsingin keskustasta. Ja Tapanin vainiossa hintalappukin on kohtuullinen. Asuntoasioissa ota yhteyttä markkumutanen.com.